Tämä on, no, ehkä näkeekin, tämä on Kerbal Space Program, jonka päälle puhumme tällä kertaa. Paikalla minä, Pii. Proffa. Ja Kerbal Space Program on, sillä on aika kova maine, mutta ihan syystäkin. Proffa on tehnyt tutkimusta, kerrohan mikä on Kerbal Space Program. Se on Squadin kehittämä ja julkaisema vuonna 2011 julkaistu simulaattoripeli. Sehän oli pitkään niin kuin beta-vaiheessa, mutta siitä täysversio julkaistiin 2014. Joo, tää oli niin kuin, vähän niin kuin early access ennen kuin oli early access ja Steamissä. Ja mä ostin tän silloin ennen kuin tää tuli Steamin Early Accessiin, joten siksi mulla ei tätä Steamissä. Tässä siis rakennetaan avaruusaluksia Lego-henkisesti, ja sitten niille lennetään avaruudessa. Hieman yksinkertaistetusti, koska no, tää maapallo vastaava planeetta, eli Kerbal, on 10 kertaa pienempi kuin maapallo oikeasti, mutta on sama painovoima. Ja sitten etäisyydet muihin planeettoihin ja kuuhun ja muuhun, ne on paljon pienempiä. Eli tässä voi edetä paljon nopeasti, mutta tämä on siis saanut aika paljonkin huomiota, niinkin paljon, että ESA, Euroopan avaruusjärjestö, on tehnyt yhteistyötä, että niiden logot on tässä. NASA on tehnyt yhteistyötä, sen logot on tässä, ja no, sitten on vähän niin kuin silleen, että no, on niitä muitakin, mutta siinä ne nyt on ne kaksi isointa. No, eiköhän ne ole ihan tarpeeksi isoja. Me ollaan eurooppalaisia, ne otetaan ESA. Onko se Venäjä tuolla? Sitä ei ole. Ei ole. Mut venäläiset onkin sellaisia. Kolme moodia sandbox, missä on kaikki auki heti. Sitten on science, mitä mä aion pelata nyt, että rahasta ei tarvi välittää, mutta tiedettä tekemällä avaa uusia osia avaruusaluksiin. Ja sitten on career, missä on tiede ja raha, mikä oli ihan rasittavaa. Joo, no niin, siis sitä mun piti sanoa vielä, että tässä on tässähän on kumminkin tosi paljon peilattu niin kuin meidän aurinkokuntaa. Joo. Ei ole ainuttakaan planeettaa, jotka olisivat saman nimisiä, mutta näiden planeettahan oli aika kopio. Samanhenkinen. Samanhenkinen kuin maapallo, ja sitten tällä on myös vastaavanlainen kuu. Mutta eikö tällä planeetalla ollut kaksi kuuta? Täällä on kaksi kuuta. On Myn ja Minmus. Joo. Mantereet on kyllä muinkin erilaiset. Tuossa on se fasiliteetti, missä rakennetaan avaruusaluksia. Tuossa rakennetaan avaruuslentokoneita, tai ihan lentokoneita. Tuossa huolehditaan meidän miehistöstä. Tuosta tulee sopimuksia, mutta se ei ole tässä, kun ei ole sitä rahajuttua, niin joo, sitä ei ole tässä käytössä. Ja tässä on tutkimusfasiliteetit, eli me tarvitaan 5 tiedepistettä, että me saadaan auki lisää osia. Nyt tällä hetkellä meillä on vaan ihan perusosat. Ja sitten täällä on tracking station, missä voi trackata kaikkea, mitä meillä on liikkeellä. Tällä kertaa tai tällä hetkellä ei mitään. Tämähän on julkaistu Windowsille, Linuxille ja Mac OS X:lle. Mutta toi mitä mä hämmästelin, niin nää on niinku oikein kieltänyt käyttämästä Linuxilla niin Vinen kautta tätä. Okei. Okay. Ei siihen varmaan liity sen kummempaa kuin että paha niin kuin, tai ne ei niin kuin lupaa, että se toimisi kunnolla. Mm. No siihen ei siinä alkuvaiheessa ei ollut Linux-versio vissiin ihan kunnollista. Mutta niin, nyt sillä on Linux-versio. Sitä on tullut Pleikka neloselle. Okei, no se on jo aika. Tuossa on meidän, en mä tiedä miten se tulee toimia, mutta kai jotain. Tuossa on meidän avaruuskapseli, sinne mahtuu 1 kerbaali. Aika symppiksi nuo kerbaalit. Kerbaalit on symppiksi. Laitetaan laskuvarjo, niin me voidaan käyttää meidän kerbalia toiseenkin kertaan. Sitten meillä on tällaisia tiedesysteemejä. Tässä vaiheessa meillä on vaan Mystery Goo Containment Unit.
Joten laitetaan se, saadaan tiedettä. Tiedettä saadaan siis tutkimalla näitä kummallisia juttuja ja sitten myöskin sillä, että kysytään meidän miehistöltä raportteja. Se on tässä vaiheessa ainoa, mitä me voidaan tehdä. Ja tieteen voi lähettää takaisin joko radiolähettimellä, jolloin sit saa vähemmän tiedepisteitä, tai sitten tulemalla takaisin Kerbaalin pinnalle, josta saa enemmän. Mikä on loogista. Meidän ainoa moottori polttoainesysteemi on tämä, joten käytetään sitä. Ja siinä on meidän Kerbcraft 1. Oho, tuli huutamäri. Eikö tässä ollut 7 planeettaa tässä jossain lähettyvillä? Sitä mä en itse asiassa muista. Jos sen lukee, niin ihan varmasti. Squad on muuten meksikolainen firma. Tämä on meksikolainen peli. Ainakin 6 siinä on ihan lähettyvillä. Joo. Aurinkokunnan ulkopuolella ei vielä ole mitään, mutta ne on luvannut kehittää tätä nytkin, että vaikka tämä on 1.0.4 versiossa. Sitten meillä on Jebediah Kerman, se on pilotti. Pilotit on hyviä ohjaamaan. Engineer, jotka on hyviä korjaamaan, sitä me ei tarvita vielä. Scientist on siitä hyvä, että se siltä saa enemmän tiedepisteitä, jos se tekee havaintoja ja muuta. Ja sitten meillä on toinen pilotti. Laitetaan itse asiassa meidän scientist kohta huomaa, että miksi meidän ensimmäinen tehtävämme on, että me ei lennetä. Nämä on varsin samaa olosia kuin noin minionsit. Joo, vähän samantyyppisiä. Kyllä se eka leffa oli tainnut tulla ennen sitten. Nyt tämä minions-huuma, ei se Suomessa ollut niin paha, mutta se on vähän ärsyttävää. Tuli vaan mieleen, että noi nimetkin on aika, mun mielestä siinä oli Bill ja Bob molemmissa. Joo. Tai tässä ja siinä. Mut joo, se siitä. Observe Mystery Goo. Siitä saa tiedepisteitä. Hommat Recovery, 3 Science. Ja sit jos lähettäis, niin 0.9 Science. Eli pidetään tämä data. Hyvä data on. Sitten Crew Report. Siitä saa myös. Tästä sai plus 1.5. Crew Reporteista saa, ainakin tiedeukolla saa täydet. Jos vaikka se lähettää radiolla. No niin. Keep data. Ja siinä oli meidän ensimmäinen lento. No niin, se oli aika räväkkä. Eikö se ollut? Joo. Miten se vaikea täällä on laskeutua? Riippuu millaisen aluksen rakentaa. Jos laskeutuu laskuvarjolla, niin varsin helppo. Nyt me recover tuo. Joo. Niin me saadaan nämä tiedepisteet. Nyt meillä on 4. Me tarvittiin 5, että me saatiin jakaa. Elikkä seuraavaksi me jopa lennetään. Aika hurjaa. Noniin. Laitan taas Bobin sinne, koska tää tulee olla niin lyhyt lento, että me ei tarvita oikeesti pilotin osaamista. Korjaan, tässä on 7 planeettaa tällä hetkellä. Nyt on haastava juttu sit se, että meillä on lyhyt lento, niin meidän pitää saada otettua Mystery Goo ja Crew Report. Huomio. Oh! Mä mokasin. Mikä on hyvin yleistä tällä. Toivon mukaan me ei kuollut. Ei kuitenkaan kuollut. Ei. Mut meissä ei ollut ihan plus 7 science. Joo. Jotta tällä, ja sitten otetaan Crew Report. Ja sit saa plus 3.5. Noniin. Elikkä kyllä se silti kannatti, vaikka se meni ihan päin helvetin. Syy, miksi se siis lähti pyörimään, oli se, että mä unohdin tehdä eri vaiheet tolle laskuvarjolle ja tolle. Ah, ne pamatti samaan aikaan. Meni samaan aikaan, niin noniin. Tietysti jos lentää silleen, että laskuvari on perässä, niin. Niin, se ei oo kauhean. Siitä on joitakin kuukausia, kun mä oon viimeksi pelannut tätä, niin. Joskin tämä on tosi helppo virhe. Yleensäkin, niin varsinkin sitten kun mennään monimutkaisempiin, niin sitten noihin avaruusaluksiin, niin tämä vaiheistamisten siis mokaaminen on tosi helppoa. Pitäisikö sinun laskeutua tuolle samalla alustalla? Ei, se voi laskeutua ihan mihin tahansa Kerbalin pinnalle. Sen takia se on suht helppoa. Ja laskuvarjolla voi laskeutua niin mereen kuin maallekin. Recover.
Ja sitten me saatiin jo plus 15 ja puolelle, niin nyt meillä on 20 science-pistettä, eli me voidaan avata vaikka kuinka hillittömästi osia. Ja Bob Kerman saa tietysti... Mä jätkin, oliko se niin, että tässä moodissa... Joo, kato, ne on täysin niin kuin täynnä niiden kokemus jo tässä moodissa valmiiksi. Mm. Mä vähän toivoisin, että tässä olisi niin kuin... Mä haluaisin semmoisen moodin, missä on myös ne sopimukset, jotka on niin kuin, saattaa olla tyyliin, että lennät tänne, teet tällaisia nopeusennätyksiä, viet turisteja tänne, teet tämmöistä ja tämmöistä. Ja myöskin sitten tää näiden pilottien tai kerbonauttien saaminen niin kuin, tai niiden levelointi olisi myös tässä science-moodissa, mutta tää nyt sitten keskittyy vaan scienceen. Ja myöskin sinä nämä ei ole heti näin hienossa kunnossa nämä fasiliteetit, vaan niitä pitää sitten upgradeata. Eli sulla ei ole noin paljon niitä? Niin, että niin kuin tässä science-moodissa ne on kaikki ihan täysin auki heti. Joo, okei. Mutta me voidaan ostaa vaikka mitä, koska meillä on... Tässähän on tosi paljon rakettitekniikkaa, mutta kumminkin niin kuin todelliseen rakettitekniikkaan huomattavasti niin kuin yksinkertaistetummin. Joo, mutta aika monet näistä osista perustuu ihan todellisiin. Nyt meillä on 20, toi vaatii 18. Seuraavaksi se voisi olla toi, tarvii 15. Eli me tarvitaan 5 lisää, mutta se ei tässä vaiheessa tule ongelma, kun meillä tuli täällä parempia moottoreita ja polttoainetankkeja. Ja sitten meillä tuli parempi science-yksikkö. Noin. Mitäs siitä hyötyy? Sitten saa enemmän tiedepisteitä. Ja... Saadaan radiolähetin, mutta sitä mä en nyt tarvii. Ja stack decoupler. Se on hyvä, koska sillä voidaan irrottaa toi kapseli tosta muusta. Muista. Tai ylipäätään niitä eri osia toisistaan. Joo, turha niitä tonneja kantaa mukana. Joten seuraavaksi tehdään Curbcraft 2. Mutta sillä aikaa kun minä rakennan Curbcraft 2, niin kerrohan, onko mitään mielenkiintoisia peliuutisia tai... huomionarvoisia asioita. No niin. Eipä nyt tuu hirveästi mieleen. Nyt on kesä. Uutiset on hiljaisia. Tämä on siis Science Junior. Ja sitten laitetaan vielä Mystery Goo, koska miksipä ei. Joo, laitetaan Mystery Goo. Tähän niin kuin todelliseen meininkin, niin piti huomioida se, että esim. Se, että tässä tekee virtaviivaisen, niin siitä ei ole mitään hyötyä. Se on enemmänkin se, että jos sä lisäät siihen osia, jotka virtaviivastaa sitä, niin ne luo enemmän vaan ilman vastusta. Joo, tähän ei ole mallinnettu ainakaan vielä aerodynamiikkaa. Tähän on ilman vastus mallinnettu, mutta se on sama riippumatta siitä, millainen sun härpäke on. Mut siis kyllä mä olin ihan äimenä, kun sä silloin ihan alkuvaiheessa näet, että tässä on näinkin paljon siis niin kuin, täytyy tietää. Siis, joo ja siis... Onko tässä jotain opastusta, että niin kuin, sua opetetaan on siinä? On tässä tutoriaalikin, mutta siinä on... Tähän on siis ihan tolkuttomasti modeja, mikä on tarpeellista, koska tässä ei musta ole tässä perus... konfiguraatiossa ei ole kaikkea tarpeellista informaatiota. Joo. Kun mä oon pelannut Orbiteria, joo, mikä on sekin peli, jota ehkä joskus tulee pelattua tässä, se on tosi HC avaruussimulaattori. Mutta siinä on sitten myöskin, itse asiassa mennään laukaisualustalle, niin mä näytän, mutta nyt mä näytän, että mulla on nämä niin kuin vaiheistukset nyt oikein, että ensin mä sähtää noin päälle, sitten kun ne on loppunut, niin mä siirryn tuohon, me ei voida vielä heittää niitä pois, koska meillä ei ole sivuttaissuuntaista decoupleria. Sitten tää moottori ja sitten toi irtoo toi koko gydeemi ja sitten tää yläosa, missä on tiede ja muu, niin se on ainoa, joka tulee takaisin. Mut niin, koska se on semmoinen HC avaruuslentosimulaattori, niin tää on tosiaan Curbcraft 2. Tällainen on se. Niin siinä myöskin annetaan paljon enemmän työkaluja
näiden lentojen tekemiseen. Tässä ei musta ole kaikkia niitä ihan tarpeellisia työkaluja. Ja. Modaamalla niitä voi lisätä ja aika harvoin näkee ihmisten noita herranjestas, mä en huomannut, että se on niinku tämmönen, mut mä oon niin, tota noin ei edes niinku mitä, niin, tässä ei esimerkiksi tiedä sitä, että kun laukastaan niin tässä ei näe edes sun lentoradan parametreja. Mikä on vähän silleen, että se tarkoittaa sitä, että nämä laukaisut on aina vähän, että no koitahan nyt tehdä valistunut arvaus. Ja sen takia niin kun esimerkiksi kiertoradalle laukaisu multa vie paljon enemmän polttoainetta kuin se pitäisi, koska mä en pysty samalla tavalla optimoimaan sitä. Ja. Ja muutenkin tässä on, mutta siis mä oon tosi, kun mä Google Plusassa seuraan Kerbal Space Program-ryhmää, niin siellä kyllä huomaa sen, että tosi harvoin on screenshotteja, joissa ei olisi tosi paljon modeja, jotka tuo tähän tosi paljon lisää niin kuin informaatiota ja parametreja ja hallintatyökaluja ja muita. Et tässähän meillä on vaan niin kuin, on tää, joka mä näyttää meidän suunnan. Meillä on toi moottorin teho, meillä on G-voimat, sit meillä on tossa tänne on tullut Recover Vessel nappi, onpa hieno, ja Space Center, se ei ollut vielä edellisessä päivityksessä. Tossa on meidän vertikaalinen nopeus ja tossa on meidän korkeus. Ja tossa on meidän, et missä vaiheessa, tai missä ollaan niinku ilmakehässä. Nyt minä aktivoin Science Juniorin. Siitä tulee jo tässä vaiheessa 7,5 Science. Vaikka sä et ole lähtenyt mihinkään. Mä en ole lähtenyt vielä mihinkään, joten tiedätkö mitä? Ai niin, nyt mä en tarvitse tehdä niin. Niin. Ei tarvitse tehdä muuta, se oli siinä. Ja tiedätkö mitä, se avaa meille uusia osia. Mut näin se itse asiassa oikeastikin menee, että ensimmäiset testit raketeilla tehdään silleen, että ne ei tee mitään. Katsotaan, että ne pysyy kasassa ja että ne toimii silleen, että ne ei mua saada saman tien ja että radiosysteemit toimii ja muuta. Olisiko siitä nyt, siitä on 3 tai 4 vuotta, kun semmonen Android-konsoli julkaistiin kuin Oh Yeah. Joo, muistatko? Jonka sä ostit. No ja joo, pois. Ja mä ostin sen ja samalla hetkellä mä myin sen eteenpäin. Eli toiseksi sanottuna kaveri maksoi sen mulle ja mä tilasin sen sille. Mut joo, niin nyt se on myyty. Razer osti sen. Kuka osti sen? Razer. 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 Okei. Okay. Mitäköhän ne sillä tekee? Yllättävä siirto. No siis, en mä tiedä, jos ne aikoo. En mä tiedä. Nyt huomaa sen, että okei, se meni vähän läskiksi meidän edellinen laukaisu muutenkin. Mutta koska meillä on pilotti, niin meillä on käytössä RCAS ja SAS, jotka vakauttaa tätä lentoa huomattavasti. Nyt 3, 2, 1. Tuosta myöskin näkee tuosta, että meillä on eri ilmakehän asteen, niin niistä saa eri tiedepisteet, kun tekee kokeita. Okay. Noissa erilaisissa, joten mä toivon pääseväni tällä aluksella ainakin tonne asti. Nyt meillä on liikaa vauhtia, koska tulee ilmanvastusta, mutta nämä on sellaisia rakettimoottoreita, joiden tehoa ei voi säätää. Pläräppä nyt vähän etäisyys. Mites? Näkee vähän, että millainen mesta tää on. Mä esimerkiksi hidastan, kun meillä on selkeästi liikaa vauhtia, niin me päästään samalla polttoaineella korkeammalla. Mehän ollaan jo paljon korkeammalla kuin mitä vaaditaan. Meidän itse asiassa täytyy tehdä yksi lento tarkoituksella tolle korkeudelle, mutta mennään nyt niin korkealle kuin päästään. Sen kerran kun pääsee. Niin minkä takia sä hidastit? Sen takia, koska tuli ilmanvastusta, niin mä vähensin rakettitehoa, että meillä ei mene turhaan energiaa hukkaa siihen. Että. Ja nyt tää on tosiaan vähän helpompi siinä mielessä, että
Ja siinä meidän tarvii nyt mennä korkeammalle, joten tämä lento oli tässä. Tässä muuten avaruuden raja on 50 kilometriä. Okei, millä korkeudella sä oot nyt? Me ollaan 37. 37. Ja nyt avataan Science Junior. Tulee aika paljon science-pisteitä. Aika paljon enemmän. Ja Mystery Ghoultakin tulee varmaan vähän enemmän, kun ollaan täällä 9. Jumia, mitä on helppo moodi, mutta ainakin tässä vaiheessa. Kuinka korkealle toi maan vetovoima? Tai tämän planeetan vetovoima? Kysymyksen asettelu on sellainen, että sitä ei, siihen ei oikein voi vastata. Okei, missä, kuinka korkealle sun pitää lentää ennen kuin sä rupeat putoutta, että et enää rupeat putoutta alaspäin? Se ei riipu etäisyydestä, riippuu vauhdista. Nyt mä en tiedä avaruuden puolella. Niin, mutta sulla ei ollut pitkä aika enää vauhtia. On. Meillä on hurjasti vauhti. Mutta onko sun niinku... Me liikutaan 200 metriä sekunnissa ylöspäin. Avaruudessa ei oikein ole semmoista asiaa kuin paikallaan olla. Joo, mä ymmärrän, mutta... Eli enää painovoima ei suhun vaikuta. Vaikuttaa. Koska... Eli siis maanvetovoima. Vaikuttaa. Nyt me ruvetaan menemään takaisin, koska meidän nopeus ylitti maan vetovoiman, tai kerbalin vetovoiman. Vetovoiman. Ja sit kun mutta se vetää meiltä kuitenkin, niin sitten kun meiltä toi rakettimoottorin energia loppuu, niin sit se rupeaa vetämään meitä takas alaspäin. Eli nyt me heitetään toi pois, se ei ole enää tarpeellinen. Ja sitten, kuten huomaat, niin aika nopeasti aletaan menee takaisinpäin. Joo. Aikamoinen vauhti. Ja se vaan kasvaa niin kauan, kunnes kerbalin ilmakehä rupeaa jarruttamaan mitään. Oikeesti ihan tällaista lentoa ei voisi tehdä, koska meillä olisi ihan liian jyrkkä tämä palaamiskulma ja sitä kautta ihan liian nopea vauhti, eli lämpökilvet mitkään ei kestäisi sitä. Eli me mossahdettaisiin, mutta tässä on siinäkin kohtaa yksinkertaistettu tämä, että hyvin harvoin sen täytyy olla ihan äärettömän iso sen vetovoiman, tai siis sen nopeuden, että tämä oikeasti mossahtaisi paluussa. Sen siinäkin mielestä on vähän helpotettu. Yeah. Missä vaiheessa sun pitää ottaa laskuvarjo esille? Oikeasti sitä ei tässä vaiheessa voisi, koska se palaisi pois tässä voi oikeastaan missä vaiheessa tahansa. Mutta koska mä oon vähän kärsimätön, niin mä yleensä odotan aika loppuvaiheeseen asti, koska se hidastaa meitä niin paljon. Niin... Mulla oli joku juttu, mistä mun piti uutisissa... Hei, eiku ei mitään. Mut niin, mitä... Razorhan on se firma, joka tekee näppiksiä ja kuulokkeita ja... Mut onko sillä mitään softaa tai mitään tuommoista? Niin, kun mäkään en tiedä. Mä en oo ainakaan nähnyt, että ne olis tehnyt mitään sellaista, mikä liittyy. Se oli se meidän ejektoima moottorihässäkkä. Se tipahti maahan. Jaha. Tuonnepana. Mut aika lähellä, kun... Niin, koska me mentiin melkein suoraan ylöspäin, niin me tultiin myöskin melkein suoraan alaspäin ja me oltiin hyvin lähellä toisiamme. Mut ei pudonnut niska. Ei, se on aika lahjakasta, niin on se tietenkin. Niin... Mun käsittääkseni niillä ei ollut mitään ton tyyppistä softaa tai rautaa, niin... Ihan mielenkiintoista, että mitä ne hakee sille. Jos niillä ei ole mitään muuta kuin siis tommosia lisähärpäkkeitä, kuulokkeita ja tämmösiä, niin mitä ne tekee OJ-hilla, koska sillä OJ-hissa ei ole oikeastaan mitään? Niin, se siinä onkin erikoista. Ei niillä ole sitä softaa, se on valmis, se on Androidi ja se on vapaata muutenkin, mitä niiltä enää sitä hankkii. Ja se... Rautapuolikin siinä, niin se on niin kuin kännykkäkuutiossa. Niin.
Mä veikkaan, että ne haluaa laajentaa niiden rautapuolta. Mutta mä en usko, että ne tulee tekemään niin kun käyttämään OJ:ta ihan sellaisenaan. Ei varmasti. Nyt mä sain tällaisen sivu. Mikä se on? Decouplerin, tällaisen, jolla mä voin sivuttaa sun tällaisia elementtejä, niin mä vaan teen pienen revision tähän meidän härpäkkeeseen, että mä voin heittää ne pois. Siinä vaiheessa, kun niitä ei enää tarvii, niin tällä voi lentää heti pidemmälle, koska sitten ei ole kuollutta painoa mukana siinä vaiheessa, kun nää lakkaa toimimasta, joten tämän, koska tämä on vaan pieni revision, niin tämä on Kerbcraft 2B. Mutta joo, se on totta, että nyt ei ole pahemmin ollut mitään uutisia. No ei viime kerran jälkeen. Niin. Tai edelliskerran, koska viimeksi me ei puhuttu mistään. No kyllä nyt mistään. No puhuttiinko mistään? Iwata kuoli ja mainittiinkö me sen? Mainittiin. Sä et tiedä, kuka se oli. Vaihdetaan pilottia väliin. Kyllä mä tiesin, että kyseinen henkilö kuoli, mutta mä en tiennyt, että sä puhuit Iwatasta, kun... Joo. Niin, ja kyllä me voi, mutta yritetään löytää uusia uutisia sen sijaan, että puhutaan siitä, mitä puhuttiin viimeksi. Nyt mun tavoite on päästä tälle korkeudelle, että mä saan tiedepisteet siitä. Ja sittenhän seuraava lento, missä mennään ihan kunnolla avaruuteen, saadaan tiedepisteet siitä. 3, 2, 1, kabloom! Se lähti räväkämmin. Ei ihan semmoinen, kun se lähti kumimmin. Nämä ei ole myöskään kauhean hyvin ohjattavia nämä. Niin mä varmaan pidän... Oho, mä unohdin tuon stabilisointijärjestelmään. Ja noita ei saa tosiaan pois päältä noita. Elikkä... koitetaan saada tää johonkin. Älä tapata meitä. Noin. Ainoa keino tässä kohtaa oli abortoi kaikki. Se oli inhimillinen virhe. Mä unohdin laittaa noin stabilisointijärjestelmät pois. Noita stabilisointijärjestelmiä ei ole olemassa tässä vaiheessa, jolla ei ole pilottia kyydissä. Joten sen takia mä suosin tässä vaiheessa pilotteja. Oho! Nyt muuten voi käydä huonosti. Me nimittäin tullaan katolle. Mä oon nimittäin nähnyt silleen, että tää on, joku on mössäyttänyt ton, tuolla on toi rakennus, jossa rakennetaan raketteja, niin sen päälle liian kovaa vauhtia ne molemmat räjähtänyt myös toi rakennus, ja se on siinä vaiheessa vähän kiusallista. Mä en kylläkään tiedä, että onko ne niin kun tuhoutumattomia tässä moodissa, kun se on sitten oikeassa moodissa, tai siinä niin kuin career-moodissa sitten se pitäisi löytää rahat, jolla se korjata. Meistä saatiin 0.1 tiedepistettä. Noniin. Tää on ihan vanha uutinen, mutta niin kuin vähän huvittavaa, että toi Gearbox haluaisi tehdä uuden Duke Nukem. Joo, ja se Gearboxin tyyppi, se on seonnut ihan täysin. Siis... Se on ollut lähestulkoon viihdyttävää seurattavaa. Koska se on... Mä laukasen tämän ja sitten kerron enemmänkin, koska meillä on prioriteetit kohdallaan. Avaruusohjelma ennen hassuja uutisia. Nyt mä laitoin stabilisointijärjestelmän päälle. 3, 2, 1... Kaboom! Okei, tosta pelistä itsestäänkin kuului se ääniä, mutta... Ei kuulu, kun sä jyrät. Niin, no se on tullut. No niin, tiedätkö tapauksen ja pelin nimeltä Aliens Colonial Marines? Joo, en tiedä siitä pelistä niin oikeastaan mitään, oho, mutta... Nyt stabilisointi vähän petti. Tai siis sen enempää. Mitäs, kuinka tässä nyt näin? Jos laitetaan vähän moottoritehoa, niin sieltä tuolla on pystynyt korjaamaan meidän. Nämä on tässä vaiheessa vähän haastavia lennettäviä kyllä nämä
nämä raketit, koska nämä on vielä niin... Nämä on niin... Noniin, kato. Kyllä mä olin taitava. Oikeesti tässä auttaa se, että mä oon... Aha, noniin. Tulipa sitten kehuttua. Niin, niin oikeestikin tässä auttaa se, että mä oon lentänyt noilla HC-simulaattoreilla, koska sitten on aika paljon helpompi lähestyä tällaista vähemmän HC-simulaattoria. Mutta nyt me ollaan oikealla korkeudella, joten vaikka meillä on polttoainetta, itse asiassa on tosi vähän polttoainetta, niin mä sammutan moottorin. Ja sitten avataan, me ollaan oikealla korkeudella vielä, niin avataan Science-hässäkät 17,5. Oho, nyt me meinataan olla liian korkealla. No. Onko siitä miinuspisteitä? Ei, mutta me ei saada... Joo, nyt me oltiin liian korkealla, niin saatiin tosi vähän science-pisteitä, koska joten resetoidaan toi ja odotetaan, että tullaan taas takaisin tarpeeksi. Sitten taas näissä crew-reporteissa, eli miehistön raporteissa, niin on olennaisempaa se, missä on, paitsi että ei ollutkaan, joten tosta kai täytyy odottaa, että me tullaan vähän olemassa. Mun niin, Aliens Colonial Marines. Yeah. Tää tosi hilpeä flobbi. Yeah. Tää tyyppi, kato mikä on sen Gearboxin pääjehun nimi sillä aikaa, koska mä en muista nimiä. Mun niin, sitä on kritisoitu tosi paljon sitä Alien Colonial Marinesia. Ja se on nyt, niin kun, mitä 2-3 vuotta myöhemmin, se on ruvennut niin kuin haastamaan riitaa lehdistön kanssa siitä, että kun he pilasivat tällaisen ihan hyvän pelin vaan haukkumalla sitä. Ja että kuinka hän ei kriitikot ymmärrä mitään peleistä, koska ei ne ole koskaan tehnyt pelejä ja sen puolesta niiden kritiikki on täysin mitätöntä. Joka on niin kuin, mitä? Siis voi olla kriitikko, jos ei tee sitä. Elokuviakin kritisoidaan. Okei, mä teen elokuvakritiikkiä kinosilmässä. Mä oon sattunut tekemään elokuviakin, mutta mä en katso, että se on, en täys pitkään, mutta siis lyhyt elokuvia. Niin mä katson, että se on niin kuin ihan yhtä pätevää. Mutta se on itse asiassa yllättävän yleistä silleen, että tyypit, joiden pelejä kritisoidaan, ei ymmärrä, miten kritiikki toimii. Vaan ne on jotenkin silleen, niin te ette vaan ymmärrä, kun te ette tee pelejä. Ja se on niin kuin silleen, this is not how it works. Te yritätte kuitenkin myydä pääasiassa niitä pelejä ihmisille, jotka ei tee pelejä. Joo, niilläkin, jotka tekee pelejä, mutta se on kuitenkin aika pieni osa sitä markkinaa. Ellei sitä markkinoi peliä varsinaisesti, niin kuin, että tämä on niin kuin peli pelintekijälle. Mitä Colonial Marines ei ole. Joo, kyllä mä muistan tuo peli, en mä sitä koskaan pelannut. En minäkään, se on, vaikutti ihan karselta. Mutta... Ja muutenkin FPS on ihan... Oliko se FPS? Eikö se ollut joku... Se oli FPS, joo. Kolmannen persona? Ei, se oli FPS. Okei. No mutta joka tapauksessa vuoden 13, niin suurimpia floppeja. Kyllä. Ja ihan syystä. Siis en ole pelannut, mutta mä oon nähnyt, lukenut siitä paljon, nähnyt videoita ja siinä on aika paljon bugeja. Upotettiin paljon rahaa. Joo, sitäkin se sanoi, että hän itse menetti 10 000 dollaria siinä projektissa. Sanoi sillä, että mä voin puhua. Niin se on. Olen mäkin menettänyt aika paljon rahaa siinä, että kukaan ei koskaan ole maksanut mulle podcastien teosta. No, kyllä siinä aika paljon rahaa mennyt, jos niitä olisi pitänyt myydä 3 miljoonaa kappaletta ennen kuin ne pääsisi nollille siinä. Niin, se on siinä kuin kaikkiaan. Mä puhuin sen henkilökohtaisesta rahasta, mistä se valittaa. Ah, okei. Okay. Mutta joo, sitähän se on myöskin, että tämä... Triple A, eli nämä ihan korkeimman tason pelit, niin niiden budjetit on mennyt niin lähtenyt niin hanskasta, että joo, se alkaa... Joo, eikö ne mennyt jo aika rutkasti ohi elokuvista? No, riippuu elokuvasta. No, riippuu ne on aika samassa siis, kuin semmoinen blockbuster-leffa. Mutta ihan älytöntä kumminkin. Tai se ei niin. Älytöntä, mutta siis niin kuin miten niin kuin kaikki on mennyt vähän erilaiseksi. Mutta siis ne ei se tiennyt sitten... kuin 1,3 miljoonaa kappaleet siis myyty. Niin, mutta se on, panokset on isoja, mutta sitten on mahdolliset tuototkin, että veikkaan, että esimerkiksi GTA V, vaikka sillä on ollut ihan järjetön budjetti, niin mä luulen, että se on kyllä tehnyt voittoakin ihan mukavasti. Mitä tästä opimme, jos käytät paljon rahaa, niin kannattaa tehdä hyvä peli. Toisaalta siinä on se huono puoli, että sitten ruvetaan tekemään tosi varman päälle pelejä. Joo. Että ei tämmöistä
peliä esimerkiksi kukaan tekisi. Vaikka tämä on ihan mahtava peli. Niin oliko sun tarkoitus laskeutua veteen? Mun tarkoitus laskeutua, se on ihan sama, onko se veteen vai maa. Vaikka se tulee kallelle. Vaikka se tulee kallelle, okay. Ei mitään väliä, kunhan se pysyy ehjänä. Mutta se jätkän nimi oli Randy Pitchford. Joo. Ja se sanoi Pitchford tosiaan, että 10 miljoonaa oli tuhlannut rahaa, jota se ei koskaan sanonut takaisin. Ai, se tuli 10 miljoonaa. No niin. Ja no, samat tyypit oli Duke Nukem Forever, joka sekään ei nyt suorastaan ollut ihan valtava. Oliko Duke Nukem Forever niin Gearboxin tekemä? Eikö se lopulta ollut Gearboxin? No, mutta joka tapauksessa. Siis siinähän oli niinku vaikka no, tietää se, mitään. Ollut, no sehän aina siirtyi seuraavalta seuraavalle. Mutta siis joka kyllä, tapauksessa kyllä. Se oli semmoinen niinku läppäisen teko, ja eikö se flopannut se pelikin? No se hiukka pikkasen floppasi. Ja nyt ne haluaa tehdä sit uudempaan. Niin. No toisaalta sinänsä, jos tekee oikeasti hyvän, niin miksi ei? Mutta tietysti jos samat tyypit tekee samalla asenteella, niin mitä sitä sanotaan, hulluuden määritelmä on se, että tekee samat asiat uudestaan ja uudestaan ja odottaa eri lopputulosta. Mm. Mutta siis ensimmäinen Duke Nukem oli menestys, koska ihmiset tykkäsivät siitä. Duke Nukem Forever floppasi, koska ihmiset vihasivat sitä. Niin kaikki on mahdollista. Nyt mä tein jotain huimaa. Me saatiin uusia osia ja muita. Mulla kesti pitkän aikaa tajuta, että näin voi tehdä. Ja mä ihmettelin, miten mä noita turisteja muka voin roudata, kun tähän mahtuu vain yksi. Joo. Näitä voi laittaa kaksi päällekkäin. Oho! Niin nyt mä laitan toisen pilotin ja toisen scientistin, niin saa maksimoitua. Noin tiedepisteet. Noissa ei ole laskuvarjo itsessään. Ei. Okay. Mun täytyy lisätä laskuvarjo. No kun mä mietin, että jos noissa on molemmissa laskuvarjo itsessään, niin mitä siinä käy? Joo, ei ole laskuvarjo itsessään, joten mä pistän yhden tähän ja sitten mä oon unlukannut myöskin sellaisen osan, jonka voi laittaa tuohon sivuun. Eli mä laitan toisen laskuvarjon sivuun. Vai olenko? Olen. Tässä on yllättävän paljon sellaisia osia, joita ei vielä tarvii, koska niiden käyttötekniikkaa ei ole mallinnettu mitenkään. Sitten laitetaan Mystery Goo. Ei tarvita antennia, koska fuck that. Ja Science Junior. Tarvitko uusia kenkiä? En. Okei. Okay. Olisitko myynyt mulle kengät vai liittyykö tämä johonkin uutiseen? Ja liittyy johonkin uutiseen. Okei, mä tarviin uudet kengät. No niin! Akuutisti. Sitten sun kannattaa ostaa Kojiman ja Puman luoman Metal Gear Solid-saappaat. Mut Kojimahan on potkittu pois tuolta Konamilta. Miten sä nyt enää voi tehdä Metal Gear Solid-saappaita? Hideo Kojima on solminut sopimuksen yhteistyössä saksalaisen urheiluvaatteita ja kenkiä valmistamaan Puman kanssa. Siitä tulee muuten tappelu. Koska Konami ihan taatusti tulee sanomaan, että et sä voi tehdä tollasta. Koska tää on meidän juttu tää. Me annettiin sulle potkut. Kukaan ei ymmärrä, miksi ne antoi sille potkut tai mitä ihmeen draamaa siihen liittyy. Mutta ne antoi sille potkut. Joten, ja koska Konami omistaa Metal Gear Solidin, vaikka sehän on ihan täysin ton Kojiman hässäkkä, niin no en tiedä mitä niistä tulee. Niitä ei löydy Puman sivuilta, eikä niillä ole hintaa eikä julkaisupäivää, mutta kuvat niistä. No niin, tärkeimmät ensin. Nyt mä teen vielä isomman. Saattaa olla, että me päästään tällä jopa kiertoradalle. Periaatteessa meidän ei vielä tarvii mennä kiertoradalle. Mutta koska tää on tällainen viihdyttävä video, niin. Pelasitko koskaan semmoista peliä kuin Brothers in Arms? En oo koskaan pelannut. No, se oli mun mielestä vissiin aika niinku fanitettu sotapeli. Se oli just Gearboxin tekemä. Gearbox on tehnyt hyviäkin. Mä ostin sen pari päivää sitten takas. Katos muuten piruuttaen Gearboxin peli
historiaa vaikka Wikipediasta, mitä kaikkea ne on tehnyt. Koska Gearbox on tehnyt ihan, mä en tiedä mitä niille on tapahtunut, onko tämä Randy Pitchford joku uusi tyyppi vai minkä takia se on lähtenyt niiltin käsistä. Toisaalta käsistähän voi lähteä, THQkin meni tosi yllättävässä vaiheessa, meni konkurssiin tai esille, että oli lama ja muuta, mutta ne rupesi sähläämään ihan totaalisesti asiansa. Vaikka niillä oli siis silleen, niillä oli edellisenä vuonna, niillä oli yli miljardi voittoa ja sitten ne teki 35 miljoonaa tappiota seuraavana vuonna. Ihan vaan sähläämällä omat juttonsa. Joo. Nyt mulla on pilotti ja scientist. Dodi! Koitetaan mennä kiertoradalle asti. Mä en ole ihan varma onnistuuko se tällä konfiguraatiolla, mutta... Ei tää Randy voi olla, ei olla uusi tyyppi, kun se on peruste. No, joo, no sitten, sitten ei varmastikaan. Mut niin, mitä siellä on, koska ei Pitchford vaan itse vaan, tai varmaan henkilö ollut vaikuttamassa, mutta siis Gearboxilla on musta ollut ihan hyvä maine näitä viimeaikaisia sähläyksiä lukuun ottamatta. Tai sitä ennen. Siis... 3, 2, 1, kaplam! Gearbox on suunnitellut Half-Life Oppositin Force. Ai niin, ne teki niitä, joo. Mä en tiennyt, että ne on niinku muun suunnittelema kuin pelkä Valve. Joo, siis Valvehan ei tehnyt niitä mitään lisäosia. No huhhuh. Hoho! No tehnyt joku... James Bond 007 Nightfirein. Never heard, joten... Joo, ei mitään. Mä vaan pelailin sitä yksi päivä. Oliko se mistään kotosi? No, eipä juuri. Mä vaan fanittelin sitä, kun mä pelailin. Halusin pelailla Bondipelejä. Mut joo, siis ne... Ootko niin innostunut uudesta Bondista? En mä edes muista, mistä se alkoi. Mä jossain vaiheessa nostalgisoin tuolla... Kuus Nepan, niin Golden Isle. Joo. Onko sun Kuus Nepan nykyisin? Ei. Oletko sanonut emulaattorin toimijassa? Ei. No, en kunnolla. Mutta siis mä pelailin sitä, mulla oli Kuus Nepa lainassa. Ja mä ostin sen itse pelin. Eihän sitä pystynyt edes pelaamaan. Mä en siis tiedä, miten mä oon voinut pelaa 12 tuntia putkeen sitä kyseistä peliä kyseisellä konsolilla. Mä en taju. Siis mä en osannut kontrolloida sitä jätkää ollenkaan. Ja kun se on vielä kumminkin FPS. Niin, no siis sehän on ihan järjettömän arvostettu pelilajissa. Että. Niin on, mutta siis niin mä en tiedä miten mä pelasin sitä. Ja mä niin osasin sitä. Nyt mä en osannut yhtään. Tämä on toinen tärkeä näkymä, missä sitten kun alkaa tulla korkeutta, niin voi ruveta... Eikö me käyty vielä noin korkealla, että tuli tommonen näkymä? Tän näkymään pääsee kyllä koska tahansa, mutta me ei olla ollut niin korkealla, että mä olisin tarvinnut tätä. Joo. Nyt me koitetaan saada kiertorata aikaiseksi, mutta voi olla, että se ei funkkaa. Tämmöisellä konfiguraatio, koska mulla oli aika painava alus, jossa oli alussa ihan hirveästi työntövoimaa, mutta sitten tässä jälkimmäisessä osiossa ei niinkään, niin voi olla, että meillä... Kyllä mä ainakin aika pitkälle, me ollaan siis menossa tohon suuntaan. Up on apoapsis, eli kiertoradan korkein kohta. Ja kohta, toivottavasti, jos me saadaan tästä oikeasti kiertorata, niin sitten tästä tulee myöskin... ei nyt loppu polttoaine. No, kyllä me kuitenkin tuollainen niin kuin mannerten välinen matka tässä tehdään. Ja ollaan visusti avaruuden puolella. Mä katson näitä pelejä, niin mä voin miettiä, että mikä näistä mukaan on semmonen joku... Onks noi kaikki Brothers in Armsit ollut sitten menestyksekkäitä, koska niitä on 3. No, ja Borderlandsit, ne on ihan tosi menestyneitä. Mutta sitten täällä on tosiaan muutama noita Half-Lifeja. Half-Life Pleikka 2:lle. Yksi Tony Hawk. Yksi Halo. Ja siinä ne olikin. Sitten tosiaan toi Forever ja Aliens Colonial Marines. Että. Tässä voi myös tehdä avaruuskävelyitä, mutta mä en nyt päässyt tarpeeksi korkealle radalle, että me voitais sitten demonta. Tää meni vähän pieleen tää. Toi ei ollut hyvä konfiguraatio tämmöiselle lennolla.
No olihan siinä jotain. Tony Hawkit on käsittääkseni ollut aika epätasoisia, että mä en tiedä, onko sen, mikä Tony Hawk se on. Kolma. No se on mun käsittääkseni vielä niitä ihan pidettyjä. En ole ihan varma, koska mä en ole koskaan niitä pelannut. Mutta tunnetuin sitä Opposite Forcesta ja tota, Halo Combat Evolve. Evolve. Okei, okay, se on, joo. Ja sitten uusimmat on nämä Borderlands ja Nuke Nukem Forever. Ne on tehnyt Borderlands. No okei, okay, no sehän on ihan. No siis se on, erittäin arvostettu. Mutta on siellä muutamia hyviä, mutta sitten Tony Hawk, niin se on ollut, niin kuin, en mä tiedä, onko toi kolmonen jotenkin erityisen hakuttu tai erityisen kehuttu. Kato siitä. Kai se aikas. Niin, näin. Mut joo, se tyyppi on nyt, se on ilmeisesti se, koska niillä on ollut niillähän on ollut viime aikoina lähinnä niin kuin, floppeja, niin kyllähän se tietysti ottaa luonnon päälle, jos on niitä kovinkin investoitunut niin henkisesti kuin rahallisesti, varmaan vielä tuossa tapauksessa henkisesti ne, noin saattaa olla. Aha, tähän on tullut tämmöisetkin, noin ilmeisesti ne, että ne polttoa. Eiku, miten ne on? Ne on varmaan noin, että miten se kestää tätä kuumuutta. Toi pätkä kohta ottaa ja tää ottaa ensin, jos ottaa. No niin. Okei. Mä puolustaudun sillä, että tää on taas ihan uusi juttu tähän versioon. Nyt räjähtää kohta toi jälkimmäinen osa. Aha. Nyt kärähtää toi ylimmän laskuvarjo ihan kohta. Okei. Tääkin on ihan uusi juttu tässä versiossa. Sen takia mä en osannut ottaa tämmöstä huomioon ollenkaan. No mutta hei, positiivista, että on kehittynyt. Joo, negatiivista, että Jebediah ja Bob Kerman kuolee. No mutta hei, toihan on, niin mun piti mainita siitä, että toi aina ihan. Hei, nyt se ei hymyile. Nyt se on vähän vakava. No mut Bob on vielä ihan niinku fiiliksissä. Ei kun nyt ne on kyllä kauhuissa. Eikö toinen? Eikö Jebeda on johdunut ihan innoissaan. Joo, Jebeda. Bobilla on vähän se. Ja sitten oli hauskaa, että toi Jebeda, niin se juhlii, vaikka se olisi kuolemaan menossa. Aina. Totta kai. Koska on jees. Näillähän on kaksi parametria, on bravery ja stupidity. Mut joo, siis nämä oli ihan uudet jutut tässä versiossa. Bye bye Bobby. Bye bye Jebeda. Ne vois. Nyt se on menoa. Ne vois tietysti varoittaa, että näinkin iso muutos on tapahtunut. Mutta hei. Olisitko sä lukenut niitä? No siis jos siinä olisi ollut joku semmonen niin, että tärkeitä muutoksia. Jebediah Kerman was killed. Sorry. Tuleeko sinne Jebediah kakkonen? Se olisi voinut mennä paremmin. Ei, se on nyt menetetty. Mä laitoin sellaiset asetukset, että ei voi perua tehtyä lentoa, ei voi palauttaa kuolleita. Meidän täytyy palkata uusi scientisti. Onneksi ne on kaikki heti täysillä. Mut nyt harmittaa vähän. Siellä ei ole enää yhtä innokasta tyyppiä kuin Jebediah. On siellä. Toi on aika tyhmä. Okei. Okay. Mut se on engineer. Me ei tarvita nyt engineeriä. Voi harmi. Näiden kahden. Tossa. Hei! Alriina on. Se on tyhmä. Ne on molemmat tyhmiä. Hyvä. Pistetään sen. Käytetään niitä seuraavaksi. Mä lennän samalla saman tyyppisen lennon, mutta vähän eri. Niin. Nyt sitten tietysti, joo, vois vähän muokata. Täällä nimittäin on yksi aika olennainen osa, mitä mä en laittanut tähän meidän avaruusalukseen, koska sitä ei ole koskaan aikaisemmin tarvinnut. Mm-hmm. Täällä nimittäin on Heat Shield. Hei Täällä oli Radiator Panel, tarvitaanko me näitä? Ei mitään. Suomipelit.com, muistatko? Joo!
siellä mä kävin jo, tai ainakin jollakin sen tyyppisillä sivustoilla mä kävin jo niin modeemi aikana. En mä tiedä, onko se nyt ollut. No siis se on alhaalla. Se on alhaalla. Mutta se on alhaalla. Se on alhaalla ollut jo monta vuotta. Mutta siihen liittyen niin yhdessä yhteisössä niin juteltiin aiheesta. Ja yksi tyyppi oli, sillä oli ladattuna ne kaikki pelit itselle. Ja nyt se pisti jakoonsa ja nyt mä lataan se itselleen. Siinä on pari gigaa Suomi-pelejä, niin voitaisiin niitä jossain vaiheessa vähän testata. Yksi chippitiedosto vai jossa on kaikki? Joo. Fiksu idea! No mut siis, kato, se on torrenttina jaossa, niin sen saa hyvin. No mut en mä niin kaikkia halua, suurin osa niistä on ihan paskoja. Ja kato sit, onko siellä semmonen peli kuin Valtion... Ei mulla sitä chippiä vielä. Niin, mut sitten. Niin. Niin, kato, onko siinä semmonen kuin Valtion poliisi. Joo, ja se mitä mä haluan testaa on toi... Turmoil, mikä... Vitsi, mä unohdin. Triplei Turmoil. Tiedätkö, miksi mä haluan tietää, että toimiiko tai löytyykö sieltä Valtion poliisi? No, se on minun tekemäni peli. Aha. Itse omin kätösin Basicillä 2000-luvun sanotaan vaihteessa koodasin. No niin. Ja siltä se kyllä vaikuttaakin, mutta... Ja Internet Archive, puhu mun puolesta, kiitos. Internet Archive. Yes. Niin sieltä löytyy myös kyseisiin peleihin arvostelut. No niin. Että... Kato, onko siellä Valtion poliisi? Joo, mä haluan sitä erikseen. Triplei turmoili kokeilla. Valtion poliisi. Se on ollut yhdellä Suomi-pelisivustolla. Mä en tiedä, oliko se toi. Joku se oli. Siinä mielessä se olisi hauska, koska mulla ei itselläni ole minkäänlaista kopiota siitä pelistä. Nyt paskat mistään yrityksistä päästä kiertoradalla. Nyt mennään vaan niin korkealle, kun päästään ja tullaan takaisin alas. Siinä saattaa käydä huonosti, koska mä en nyt tunne tämän nykyisen version ominaisuuksia sen puolesta, että miten tää suhtautuu semmoisiin hyppyihin, mutta toisaalta kyllä se viimeksikin sujuu, mutta silloin meillä oli kyllä paljon vähemmän painoa. No, katsotaan. Nostetaan apuapsis vaikka 200. Sitten tää on viimeinen. Me ollaan menty jonkun aikaa, niin tämä on viimeinen lento. No mä katson sitten, kun mä saan sen. No kato sitä vaan jo. Mä en pääse sinne. Okei. Okay. En saa sitä. Siis luultavasti sitä ei ole siellä, koska se on tosiaan, se on nyt vähän, eikä niin vähänkään, niin... Oliko se tekstiseikkailu? Joo. Se oli semmoinen vaihtoehto tekstiseikkailu. Siinä oli niinku vaihtoehto. Mitä teet seuraavaksi? Ohi, tulee musiikki. Joo, käydään 230 kilometrissä. Senkö takia tuli musiikki? Joo, me siirryttiin avaruuden puolelle, niin tulee musiikki. Okei. Okay. Hyvä tietää. Ne on näköjään siirtänyt sitäkin, koska se tuli noin. Mehän me ei tarvita. No ehkä mä varmuuden vuoksi pidän vielä moottorin, että jos täytyy tehdä jotain korjausta. En mä tiedä, mitä tässä nyt korjais, mutta... Hei, hehkuta, mitä huomenna tulee. Tai mihin se menet? Assemblyt! Alkaa huomioon. Niin, tosiaan siitä pitikin mainita, että jos katsot ja kuuntelet tätä kohtuu tuoreena, niin teet sitä silloin, kun minulla on Assemblyllä. Mulla on Assemblyllä, se on jokavuotinen perinne, siellä on ihan mukavaa. Tänä vuonna siellä tulee taas Counter-Strike-finaali, tulee TV2:lta suorana. Viime vuonna oli tosi hyviä ne suomalaiset selostajat, että sen aion mennä sinne Suomi-katsomoon taas, vaikka se on isompi se varsinainen englanninkielinen pääkatsomo.
mutta sen jälkeen tulee myöskin se demokompo, se isoin kilpailu, demokilpailu, mikä siellä on TV2:lta. Mutta mikä tärkeintä, se ei tule TV2:lta onneksi, mutta minä tulen esiintymään jälleen Assembly TV:ssä maailman paskimmassa yöohjelmassa. Late Night Snack, joka tulee yleensä kahtena yönä. Ja mä en muista, onko ne yöt. Eikö muistanpas. Ne on torstai, perjantai, perjantai ja lauantai yöt, koska lauantai ja sunnuntai yönä on ne isot komponäytökset, niin totta kai silloin me ei olla. Alkamisaika on sitten, kun kaikki muu ohjelma on loppunut. Loppumisaika on sitten, kun me ei enää jakseta. Se on aina paskinta ohjelma, mitä mä oon tehnyt, mutta se on ihan, siitä on tullut perinne, että minä, Solarius ja Toron ollaan siinä. Ja ohjataan paskaa. Mä oon se, joka yrittää saada jotain informaatiosisältöä paskaan. Ja ne aina yrittää estää mun tavoitteet saada jotain sisältöä paskaan. Mutta se on ihan okei. Okay. Eikö Solarius vaikuttanut jossain muuallakin? Solarius on ollut Linukastissa usein. Niin joo, kun mä muistelin, että... Ja muutenkin podcasteissa. Ja kuten jo 2 vuodelta, tää on 3. vuosi, kun me tehdään sitä, 2 vuodelta perinteeksi tultena, meillä on tekstiviestilinja, jolla voi lähettää reaaliaikaisesti palautetta. Ja me ollaan aina saatu sitä aika paljon. Viime vuonna itse asiassa koko tapahtuman pääjärjestäjä soitti lähetykseen ja sanoi, että hyvä show, tehkää tätä lisää. Oikeesti? Joo, me oltiin just lopettelemassa, niin meidän piti jatkaa. Tai noin, meidän olisi pitänyt, mutta se totta kai siinä vaiheessa oli hauska jatkaa. Ja sen takia me ollaan joka vuosi oltu vähän huolissamme, että päästetäänköhän meitä enää tänä vuonna. Nyt meillä on semmoinen, että hei, pääjärjestäjä sanoo, että se tykkää. Totta kai meidän täytyy päästä. No niin, aika koo. Mutta... Tekstiviestilinja. Joo. Meillä on semmoinen ikivanha Nokia, johon ja prepaid-liittymä, niin no, se on halpa tapa muuten toteuttaa tekstiviestilinja. Joku oli kunnianhimoisesti puhunut, että jos saisi semmoisen lyhyt numeron, niin ne on kuulemma halpoja, mutta ei. Hei, mitä tuolla tapahtuu? Mikä tuossa sun täällä tommonen... Se on toi... Se osoittaa sen, että missä suunnassa on mun pitää polttaa, että mä poltan suunnan vastaisesti. Okay. Me ollaan nyt justiinsa tulossa lakikorkeuteen, joten... Mikä se tuolla tuli nyt tonne näyttö? Se on meidän... Se on se kohta, missä on... Eiku hetkinen, toi on muuten antinormal. Mä en selitä nyt, mikä on antinormal. Okay. Mutta toi on se, siis... Joo, toi on se suunta, missä on meidän niin kuin retrograde, eli mihin suuntaan meidän pitää polttaa, että me hidastetaan vauhtia. Sitten toinen vastaava, mikä on siis tuossa, on prograde, joka on se suunta, että mihin... Niin mennään sitten on normaali ja antinormaali, ei se ollut sitäkään. Se oli radial ja antiradial. Okei. Kiertoratamekaniikkaa. Koittakaa. Selvittäkää ehkä itse. Ja mitä mä siis orbiteria varten mä opiskelin varmaan 3 viikkoa itsenäisesti. Siis luin dokumentaatiota ja tutorialeja ja muuta, niin mä opiskelin. Niin, eli tää ei ole ihan noviiseille. On tää paljon noviisemmille. Niin, mutta jos sä et tiedä mitään avaruusteknologiasta. Jos sä et tiedä mitään, niin sitten kannattaa ehkä lukaista. Mut hei, kato. Kumpi oli meidän pilotti ja kumpi oli engineer? Onko sillä väliä? On. Kui? Sodittaan, että Alriina oli meidän... Cool. Sitten voi tehdä EVA-reportin. Ei, ne on vaan pieniä noin. Siitä saadaan lisää. Ai mitkä on pieniä? Noi kapselit. Onko toi mukaan 1:1? Joo. Vitsi, silloin on ahasta tuolla kopis. Joo, niin oli oikeastikin noin. Siitä saatiin lisää ja sitten Ei sano mitään niin kuin tuossa seinämässä. Näin. Seinät on... Nyt, jos me ei tuhouduta
laskeutuessa, niin me saadaan aika pirusti tiedepisteitä. Dodi! Se on aika iso jos. Ollaan me tienattu tässä vaiheessa jo tällä lennolla? Ei. Okei, okay. Eli kaikki on turhaa, jos me kuollaan. Kyllä. Okei. Okay. Täytyy tehdä uudestaan. Onnea matkaa. Sen takia noita tiedejuttuja voi lähettää myöskin radiolla, että saa ainakin osan. Mutta mä haluan kaikki tiedepisteet. Puff! Tota me ei enää tarvita. Mutta joo, siis Assemblylla on myös tietysti paljon, siellä on usein pelistudioita, siellä on peli näitä paljon yliopistot ja tekniset korkeakoulut pelilinjojaan. Ja sitten siellä on pelejä. Viimeksi siellä oli toi lentosimulaattori kokpitti, siellä oli Oculus Rift demoilua, siellä oli, musta siellä oli joku Xbox One juttu. Ja sitten siellä on viimeksi, ja mä toivon, että niitä on taas, siellä oli paljon vanhoja arcade-pelejä, jotka oli freeplay-moodissa. Okei. Ja se oli ehkä niin kuin hauskin kohta pelata Outrunia alkuperäisellä istuin arcade-kabinetilla. Se on muuten helvetin paljon vaikeampi kuin se tietokoneversio. Tietokoneversio mä pääsin läpi ihan sweet sight, mutta sitä mä en päässyt millään. Saa nähdä, miten tässä käy, koska siinä on nyt se, että koska mä en ole tätä versiota, missä tää kuumentuminen on simuloitu, niin mä en tiedä, että mitkä nämä rajat on. Mä en myöskään tiedä, mitkä tämän ilmakehän ominaisuudet on, koska tämä ilmakehä on pienempi kuin, tai ohuempi kuin oikealla maapallolla, mutta muuta. Mitä sä olet tehnyt pelirintamalla muuta kuin leikkinyt Bondia? Pakko mainita tähän väliin siitä Reitserin ja Ouijahin kaupasta. Kerro. Tulevaisuuden suunnitelmissa on jatkaa Ouijahin alustan tukemista seuraavan 12 kuukauden ajan, minkä jälkeen yhtiö vie alustan osaksi studion omaa Porsche TV-mikrokonsolia. Ai, että niillä oli jo mikrokonsoli? No sit se ehkä niin kuin käy enemmän järkeä. Mä nyt ohjaan tätä alusta silleen, että mä pidän ton... Mutta se oli vaan toi Mystery Goo. Joo, mutta toinen hytti käy aika kuumana. Joo, mutta ei käy liian kuumana. Tavoitteena on yhdistää OIE käyttäjien nykyiset pelit. Ei hitto! Shoot Destroyed. Miksi Shoot Destroyed? Me tultiin vuoristolla. Meillä olisi ollut vielä vaikka kuinka paljon matkaa maahan, jos meillä olisi tullut vuorista. Tää on paljon vaikeampi nykyään. Sulta loppuu miehistä kohtaa. No, ne on onneksi loppumattomia tässä moodissa, eikä maksa mitään edes palkata niitä, mutta... Okei. Okay. Tietysti vähän... Tää nyt antaa mun pelan niin kuin kerbal-kyvyistä ja osaamisesta aika kyseenalaisen kuvan, mutta ihan oikeasti näitä ominaisuuksia ei ollut viimeksi, kun mä pelasin. Joo, kyllä mä muistan, kun sä näytit, sulla onnistuu... Lähes aina. Joo, lähinnä kuuntelijoille ja katsojille. Mutta tähän piristävään näkyy niin, onko sulla jotain pelaamiskuulumisia, mitä haluat jakaa vai? No eipä viime näkemältä. Mä oon pelannut Euro Truck Simulatoria ja F1 2014. Aika autopainetteista. Joo, kun on toi ratti. Mutta siis tosiaan tästä vaan, että niillä oli tosiaan mikropelikonsoli ja ne aikoo yhdistää Ouijahin pelit ja tilit osaksi Ragerin omia palveluita. No sit se käy järkeen, koska me ei edes tiedetty, ja ei siis niin. Mä seuraan jonkun verrankin teknologiaa ja peliuutisia. Joo, sama mäkään täällä, en tiedä, että niillä en mä tiedä yhtään. Joten selkeästi ne osti brändinimen, koska Ouijasta jengi vähän tietää. Kyllä. Ja myöskin siinä on se, siinä oli muutama kehittelijätiimi, jotka tuli sinne mukana. Niin, totta kai, joo. Rekrytään jengiä. Johtaja kyllä sanoi, että hän lähtee muihin hommiin. Kiitos, heido. Joo, ja on noita muitakin. Okei, siinä saatiin loppuun jotain järkeä. Mutta täytyy sanoa, että mä pelasin viimeksi huonosti. Mä pelasin F1 2014 vähän huonosti.
otan siitä kyllä kaiken vastuun. Mä oon pelannut nyt uudestaan alusta. Mä olisin voittanut sen osakilpailun Ferrarilla. Mutta mun pyörät oli loppuvaiheessa ihan kosahtaneita ja menneet. Niin kuin sulla ei näkynyt ne kierrokset. Paljon kierroksia. Niin, joskin sen mä laitoin takaisin. Niin, mutta ei siinä pelatessa. Pelatessa näkyy nyt taas kyllä. Niin, nyt. Nyt näkyy. Mutta joo, silloin mutta, ei. Mutta nytkin kun mä pelasin, niin ne näkyy, niin mun renkaat silti oli mennyt jo aika töhökuntoon, mutta ei ollut mitään mahdollisuutta käydä varikolla. Tältä siinä näyttää kierrokset, mä pyörittelin sitä tässä samalla. Pienen yloksen tuolla on mun se kuu. Niin. Sen takia, aina kun mä lähdin kiihdyttämään, niin mun perä rupesi heittämään. Ja sit mulla oli kerran tallitoveri siinä tosi lähellä takana. Ja kun mun perä rupesi heittämään, niin se osui sen kylkeen. Mä sain 20 sekkaa aikarangastusta. Toisiksi viimeisellä kierroksella. Mä olisin voittanut sen, mutta mä olin neljäs. That's gonna hurt. Mutta se on niillä vaikeus- ja AI-tasoilla se on hankalampi. Mutta siinä kaikki tällä kertaa. Lähettäkää palautetta. Laittakaa jotain. Laittakaa edes toiveita peleistä. Tai lähettäkää meille pelejä, joita me voidaan pelata. Meillä kyllä nyt tulee muutama giga Suomi-pelejä. Että siinä tietysti on. niitä on muutama, koska ne koko ajan. Toivokaa, mitä Suomi-pelejä haluatte, että mä pelaan. Tai me pelataan. Kyllä. Mutta joo. Podcast.tv, sieltä löytyy minut. Profiter löytää mistä? En löydy mistä. Joten kiitos ja näkemiin.